Moro, Herkko. Mä lähden kuvaamaan. Okei. Mihin sulla on menossa? Lentämään. Mitäs sieltä? Häh? Mitäs sen jälkeen, kun ollaan lennetty? Niin, sit me lennetään lisää. Niin, loistavaa. Jep. Muistat vaan hymyillä kameraa ja Joo. hymyillä ja tälleen. Hyvin se menee. Jännittääkö? Jännittää hallitusta. No niin, kohta kun pääsee koneeseen, niin jännittää vielä enemmän. Hyvin se menee. Reilu 3 tonnin korkeutta. Miltä näyttää maisema? Hyvältä. No niin, joku ehkä pari minuuttia ja sitten lähdetään hyppäämään. Jännittää. Jännittää. Ihan sikana. No niin, hyvä. Muistat vaan katsella kameraa. Joo. Se on tärkein. Joo. Hyvä hyppy. Joskus näinkin päin. No niin. Onneksi olkoon, suoriudutte hienosti siitä. Se oli hauskaa. Oli hauskaa. Kiitos. Mikäs on fiilis? Hyvät. Hemmetin hyvät. Noniin. Sitten se on ihan onnistunut. Joo, on. Yes.